Vaikka itkisit, niin en pysy. Niin, hei. Joo. Minä eilen tosiaankin tuossa tätä rassasin. Tässä on perkele, niin tässä on tässä ne napit. Vähän näitä saatana on merkitty mitenkään. Tässä ilmeisesti. Ei tässä muualla ole. Se akun virta on tiellä. Tuosta näkyy atun tuon tuon tehon. Eli se on täysillä on nyt. Tai niin kuin täys on tämä akku. Mutta tämä momentin sieltö on vähän minusta ihmeellinen. Mitäs siellä? Nyt pitäisi olla. On tuossa on se nappi. Ymmärsin, että nyt tämä olisi niin kuin täysillä tuo. Ei tosiaankin ohi kirjassakaan ei mitään mainintaa. Niin ne on Newtonit. Katsotaanpas lähtökö Newtonia auki. Nyt, niin onko Newtonia nyt? Merkele! Että jos painetaan nyt toiseen suuntaan. Painasin sitä. Painetaan sitä toiseen suuntaan. Perkele. No voi perse. Mitenköhän tämän pitää? Nyt siinä on yksi. Mitähän se tarkoittaa perkele? Onko sinä nyt? No! Sua selvä, onko tässä Newtonia sen enempää nyt kun kuumuu koko laite. Onpas nyt toisen aseen. Pitäisi nyt jokin tuossa ohjekirjassa olla maininta. Mutta mistä ei saa plissee Newtonia. Pelkänäkö rukkani ennen tästä saada. Nyt pitää. Eli mistä nyt, olisiko nyt täyvät Newtonit sitten? Entäs nyt painaa se on tuosta? Nyt kun on täyvät Newtonit. Auke se nyt. Oliko tuossa nyt täyvät Newtonit? Taisi nyt löytyvän ne täyvät Newtonit. Nyt niinku muuttu tuo. Pitää sanoa tuosta, että pikkusen voisi kyllä olla siellä. Eikä tosiaankin ohjekirjassa ei mitään mainintaa. Mutta tuossa käyttäjä, niin jolla on tämmönen kone, niin vinkkasi, että tuossa on ne kaksi nappulaa. Toisesta seijittiin sitä automaattista pyssäytystä ja toinen on sitten josta Newtonit säijät. Nyt sinä tuntuisi olevan Newtonia. Tämä on perkele kumma vai? No. Täys se on vielä akku. Ei se tuolla. Nyt aukesi tuo pultit. Ja nyt siinä on Newtonia. Tuo on muuten tuo vetovoimalain niin semmonen Isaac Newton niin keksi. Vetovoiman lain, muistaakseni.
Vai se työ, ei kun painovoimalla, ei kun työntövoima, ei kun tuo vetovoima. Vetovoima laisin taas. Omena putoisi piehän sillä, niin sanoi, että nytpä se keksin ihan tämä. Oli tuota, onneksi ei puuna ihmiskunnan suuri onni, että ei puuna tuo hallitunkki ohta. Ei jos ollut Newtonista, niin tuota Newtonin lakia keksimään. Niin. Semmoinen oli Isaac Newton. Ja nyt sen takia kututaan nyt näitä niin kuin vääntöjä ja muuta, että Newtonia. Ja nyt, siinä, kyllä se nyt, minusta se nyt niin on tuota, pitää vielä testeillä, nyt se on tuosta, mutta on luvattoman huono kyllä tuo käyttöohjekirja, jos sopii, ei tuo vähän kritiikkiä, niin voisi olla pikkusen. Tees vähän tuosta, mutta se on niin kuin tuossa, esimerkiksi Ranen nettisivuilla siinä on se, jotta tuota, painat nappia ja tuota Newtonia tulloo lisseen ja saat hoitoon homman loppu. Mutta ei tästä, kun minä etsin, että eihän tässä minkäänlaista nappia ole, että saat Newtonia lisseen. Tai kyse nyt se, kyse esimerkiksi nyt on ehkä täydet Newtonit siinä pian. Mutta ei tämä niinku raktorin sittenkään, ei ehkä jaksa isoilla nuilla. Niin. Mutta kyllä tämä auton nuoli tiukassa, niin kyllä nyt tuo ainakin aukesi. Mutta katsotaan, kunhan enempi testailu tämä. Mutta nyt löytyy Newtonia. Ehkä nyt löytyy vähän nyt ne täydet Newtonit. Niin tuota. Newtonit oli katteessa. Minä arvelin, että se Rane jättää näitä hyllyä ja nähdä Newtonit, niin ei tuota, laittana salakkummat Newtonia. Nyt on Newtonia. Tuntuisi olevan vähän pirteempi. Mutta testaillaan. Mutta kyllä tämä... En minä sattoin koneita, niin tämä on ihan köyhälle välttää saatana. Amma, alkaa se on hampailla, jos ei tällä saa.